No niin, terve terve. Tervetuloa Iskoisten skeittiparkille. Eli tää on meidän ensimmäinen kohde. Skeittiparkit Suomen Turussa. Pellit irvistää vähän sen verran, että siitä voi leikkaa juustoa ja vastaavasti ditsi tuolla takana niin on painunut semmosen hyvän 30 senttiä alaspäin. Tää on ihan skeitattavaa vielä. Hyvin menee. Kaikin puolin 1/10. In a white room with black curtains near the station. Black roof country, no gold payments, tired stars. Arvosana 2/10. Turku tarjoaa hyvää. Kyllä. Runousmäen vanhin skeittari. Olen skeittareilta kuullut siitä, että tää on aika haastava. Mikä tässä on mennyt ehkä pieleen? Kaikki. Tässä on mennyt lähestulkoon niin kuin kaikki pieleen. Paperilla ehkä näytti todella hyvältä puulikaarta ja perus skeitattavaa flättiä ja vähän jotain kaarta tollas noin. Mut nyt ne on ängetty tänne keskelle. Kaikki samaa syssyä ja todella piukkaa pakettia joka suunnasta ei toimi. Tehdään tästä pelkkä puuli. Puretaan toi keskiosa tuo pois ja ruvetaan miettimään, että millainen puuli tähän saataisiin aikaiseksi. Mikä sä annat arvosanaksi tälle paikalle? Aika hiljaiseksi pistää niin 3 voisi antaa. Kiitokset, Tero. Tää parkki on hirveä. En tuo enää ikinä tänne. Oi jumalauta. Mitkä sun fiilikset on tästä paikasta? Aika huono, todella huono flätti. Kyllä nyt skeittaamaan pystyy, mutta hädin tuskin, sanotaan näin. Minkäs sä antaisit arvosanaksi tälle parkille? Mä annan ehkä 3 siitä, että tässä olisi yritetty vähän se. Mä näen potentiaalia kuitenkin tähän, että täytyisi vaan tosiaankin tuo uusi pinnote saada tuohon ja vähän jotain lisää, niin tähän olisi todella sympaattinen pikkuparkki, mutta tällä hetkellä tää sitä ei ole.
Sä oot kokenut ratakoira. Oot nähnyt parkkeja yhtä sun toista, niin millainen fiilis sulle tulee tästä? No tässä on tietenkin ihan kohtuulliset kamat, mutta on tää pieni tää parkki. Tähänkö sais semmosen tuplasti 4 kertaa isomman alan ja paremman flätiin, niin sitten olisi ihan ok. Ja mitä sä oot mieltä, tuossa on tommonen funboxi corneri, joka on aika tiukka suuntaan jos toiseen, niin mikä lähtis? No tietenkin, jos se on suunniteltu 20 vuotta sitten, niin se on ihan ok, mutta nyt se on oikeastaan aika paska. Minkälaista arvosanaa sä antaisit tälle parkille? 4 Miikka, koska tuohon ei saa vauhtia oikein silleen hyvin mihinkään. Ootko tulossa tänne vielä toistakin? Kyllä, mun on pakko tulla. Joo. Mulla on sukulaisia tässä vieressä. Paikka olisiko tituleerattu Turun ykkösparkiksi? Mitäs mielipiteitä siitä sitten? No mun mielestä jos tää on se ykköspaikka, tää on vähintään 15 vuotta vanha. Täällä on vieläkin näitä samoja obstakkeleja. Okei, jotain uusia on tullut. Mutta kun niitä linjoja ei ole ja muuten design on sama vanha, niin mun mielestä tilanne on erittäin huono. Mitä tälle voisi tehdä? Mun mielestä paras ratkaisu olisi, että koko paikka purettaisi ja tähän rakennettaisi moderni kokobetoninen skeittipuisto. Samalla lailla kuin pääkaupunkiseudulla on 30 kappaletta vähintään, Tampereella mun laskujen mukaan on lähemmäs 10. Minkälaisen arvosanan antaisit tälle paikalle? No kyllä tää silti, vaikka puutteita on ja kamat on toistensa tiellä, niin, kyllä silti sanoisin, että tää on ulkopaikoista Turussa paras. Näin on. Joku 4 voisi olla. 4. No niin, hei hei ja tervetuloa OFSC Tourin viimeiseen etappiin, elikkä Turun Hirvensalon skeittiparkille. Täällä on aika niukasti skeitattavaa, mutta katsotaan millaiset sessarit saadaan aikaan. Feeling alone, the arm is up the road.
tänne Hirvensaloon päättyykin sitten OFS:een. Skeittiparkit Suomen Turussa, Touri. Skeittipaikkoja Turussa löytyy vaikka kuinka paljon. On UJP:tä ja on